aikoina on ollut aika paljon vieraita meillä täällä Jamiluona käymässä. Vieraisi ovat kuuluneet Kusti, Selma, Kiia, Viivi, Silkki, plus sitten nämä omat vakioviereket, eli meikäläisen avustajan Masi ja Myrsky, jotenka parhaimmillaan tassuja on ollut paikan päällä 24, eli 50 on riittänyt, mutta hyvin on mennyt, ei siinä mitään. No, viime aikoina onneksi kelitkin on parantunut, ollaan päästy jopa kanssa kunnon lenkkejä tekemään, ja pääsen sittenkin vakioaiheen sinne valittamaan perkeleen fillaroitsijat. Mä en ymmärrä sitä, että mikä on täysin mahdota, tai miksi on täysin mahdotonta käyttää sitä kelloa, joka mun käsittääkseni ainakin joskus ollut sellainen laillinen, tai siis lainvaatima varuste polkupyörässä. Se on todella kiva, kun sujahtelee tuolla, mulla koira, kun on aina käytännössä vasemmalla puolella, niin niitä sujahtelee oikealta vasemmalta ohi ja helvetimmäinen kiire kaikilla ihmisillä jonnekin. Ei ymmärrä. Mutta siis tosiaan, jos tätä nyt joku katsoo ja joku fillarilla polkia, niin ajoissa soittaa kelloa, niin mä en todellakaan suutu. Aika harva koiranomistaja suuttuu siitä, että etukäteen varoitellaan siitä, että takaa ollaan tulossa. Mutta koska siis kyllähän minä tiedän sen, että koira, joka siinä kulkee, on mun vastuulla sinänsä, mutta jotain maalaisjärkeä saa käyttää siis polkupyöräilijätkin. Alan kohta vaatimaan, että minäkin sitä, että polkupyöräilijöillä pitää olla ja ajokortti. Niin kuin mopokortti, niin kyllä on. No, se siitä. Toivon, että pahimpia törmäyksiä tulee, jos tuleekin, niin törmäävät sitten minuun, eikä koiraan. Sitä jotkut onkin ruikuttanut sitä, että koska kuljen tuolla aina sitten silleen, että Jami kulkee vasemmalla puolella melkein poikkeuksetta. Joskus siirtyy oikealle puolelle, mutta se ei ole tottunut kulkemaan siellä pitkiä matkoja. Niin. Mä kuljen sitten vasenta reunaa ihan vaan sen takia, että ei tarvii kukaan miettiä, että kuka tulee sieltä koiran puolelta ohi. Ai. Jotkut siitä on valittaa, mutta voi. Jos se todellakin vaikeuttaa sitten taas pyöränhallintaa se, että minä tuun kohtuullista vauhtia väärällä puolella vastaan, niin voisi se polkupyörä sitten jättää kotiin ja siirtyä jalankulkijaksi. Eikö niin? Mitäs muuta? Eipä mennä kauheasti muuta sitten ole käynyt. Jampan takapäin, niin kuin tuossa aikaisemmassa videossani kerroin, niin takapää kyllä siitä onneksi tokenee ja pikkuhiljaa parantuu. Että nyt sitten päästäänkin sitten ensi viikolla näin juhannukseksi ja tätä puolitoista viikkoa juhannuksen jälkeenkin ollaan mökillä, niin päästään toteuttamaan fysioterapeutin toivetta, eli kunnolla erilaisiin maastoihin, että siellä sitten puolitoista viikkoa tosiaan Masin ja Myrskyn kanssa pääsevät juoksentelemaan pitkin metsikköjä ja uimaan. Tietenkin uiminen on aina hyvää fysioterapiaa myös koiralle. Pitää Jampankin tässä vaiheessa tulla taas päästä esittäytymään sen tämän videollekin, että sen blogista kuitenkin on kysymys. Vai mitä Jamppa? Vai mitä? Yllättää nappulat helppoa. Vaikka on se kyllä yleensäkin aikamoinen linssiluuden, mutta jostain syystä tätä kameraa se ei oikein ymmärrä, että ei oo. Chattele vaan. Jami. Noin se livahti.
vaan se vaan livahti. Sä oot kyllä syt. Tuu viereen sieltä nyt. Tuu syliin nyt. Tuu tuonne. Tuu tuonne. Jani. Tuonne. Tuonne, tuossa on vain. Toi. Oli. Kyllä huomaatte, vaade possu. No milloin saa kyllä kaikki. Moi!